Jari Litmanen, kuningas vai Juudas FC Lahden kannattajille? Me ollaan menossa Lahteen. Muistan, kun FC Lahti perustettiin, se oli tämmönen mustissa asuissa pelaava fuusioseura. Ja sen takia mulle ei niinku henkkohtoa mitään hirveetä latausta niinku Lahtea vastaan tai puolesta. Tai se on hyvin neutraali. Totta kai mä ymmärrän sen, että varsinkin kannattajille, HJK-kannattajille, Lahti on niinku se pahin verivihollinen. Ja Lahdesta on paljon semmoista negatiivista vibaa. Et siellä on, niinku, on tehty paljon mediassa semmoinen kuva, että siellä on häiriökäyttäytymistä ja HJK ja Lahden fanit tappelee. Se ei ole koko totuus. Sinne vahtuu varmasti intohimoisia kannattajia, ihan tavallisia ihmisiä pelkästään jalkapallon takia. Ja mua kiinnostaa hirveästi nähdä ihmisiä tuolla, tutustua seuraa ja saada selville, että mitä se merkitsee noille jätkille, mitä se merkitsee niin kuin sieltä sisältä päin katsottuna. No niin, morjes, mitä äijä? Hyvä, mitä itse? Tervetuloa Lahteen. Kiitos. Hello. Hi. Welcome to Lahteen. Sebastian, what's your name? Alexander. Alexander, are you the goalkeeper? Yes, I am. Yeah. You're gonna teach me something today? Maybe, let's try. Okay, we'll see. We have Jari here as well, so it'll be good. Of course. He always supervises us here. Yeah, he's always with us. He's always with us when we're in Lahti. And whole Finland. Yeah, all exactly. Finland. Hey, nice. Thanks for having me. Welcome. Nice to meet you. Welcome. Thanks. Let's go and check out our home. Yeah, let's do it. Let's go inside. Yeah. Yeah, so this is where you hang out. This is where we hang out. Yeah. This is the pool table, the statue Litmanen brought here when he played years ago. I'm ready for the challenge. You can start. It's Lahti. It's Lahti. Yeah, exactly. All right. Yep. You need this one? No. You don't need this? Okay. I'm taking this seriously, man. So I get to start. Alex, this season Lahti has not lost against Lahti, so keep it that way. I don't remember losing to ever the Lahti, but... Okay, let's start. Ei ketään. Jos joutuu vielä pöydän alle tässä. Kamerat rullaa. Alex, play him under the table, please. You came from Zenit. Yeah. How do you feel about Lahti? Oh, it's a beautiful place. I like it very well. Yeah. With the relationships between all in the club. So between players? Also our fans. Yeah. Relationships. We've got some meetings. So pretty. Yeah. So you've enjoyed? Yeah, of course. I think Alex accepted and maybe in the first season they already had an own chance with him. Was it first season? No, or I think so. Already during the first season they came up with a chance for Alex. Jari actually played quite little. He didn't play that much. No wonder Petri Vasanen. Petri Vasanen was he is a great player. He is probably one of the best players. Okay. I don't remember Jari playing that. Yeah. He came here, of course, he started with taping both ankles and then riding the bicycle and jumping, and he didn't have time to play and relax. But that explains why he sold this table to the club. Exactly. He didn't need it. He didn't play that much, but he sold the table. Okay.
So in Finland, Alex, we say, now it's hyvää yötä. Alex. Yes. That's a game. Boy, guys, still the champ, eh? You can enjoy the billiard, but not the football. Yeah, we'll see how that goes. Thanks. Nice. Something worth to mention after the celebrating team 2008, yeah. First bronze medal celebrating. It was like a home game for Lahti, that one. Yeah, yeah, but thankfully I wasn't there. I watched it on TV. You watched it on TV. Yeah. And you still remember. I was as a professional in UK at the moment. Yeah. It's probably one of the greatest moments for the club. You know, funny story. Gary Neville used to say that when he knew that he has to retire. Gary Neville played against Victor Moses, but he said that when he played the game, he felt like this is the time I'm playing against Messi. And now when we last year played against you guys and I played against Santeri Hostikka, I felt the same. So I think it was a similar moment to me. Honestly, I'm not kidding. Probably the same reason why I quit as well 2 years ago. Played against him in training. Santu was 18 years old. Yeah. This size. Yeah, yeah. He's skinny. Small guy. He's skinny, but he's quick and skilled. Yeah. He was quick and even he's small, but you can't tackle him. Good talent, yes, for you guys. What else? What else do you have? We have. Here we go. Yeah. This is our locker room. Everybody has own places. Some personal stuff, shoes, clothes, shin pads. Yeah. Something like this. I've seen places like this before, but this looks cool. That's really cool as well. Yeah, it's perfect. Yeah. So here is my place. You will take this one. You've got your own retro shirt. Oh my god. This looks so fashion. That's actually fashion. Yes. I like that. Palace skateboards. We get new styles for you. His first goalkeeper jersey of FC Lahti. So more than 21 years old. Oh. So be careful with this. Yeah, don't mess it up. I'll make it proud. Exactly. Okay, thanks guys. Pressit, hanskat. Mulla on nyt Veikkausliigan viime vuoden parhaan veskarin kanssa päästään vetämään harjoitukset. Ikinen on ollut byyri sitä. Katsotaan miten menee. Suomessa on ollut monta pressaa ja vain yksi kuningaseksi niin, että kyllähän se meille kaikille, jotka futista pelaa, niin on se numero uno. Kaikki aikoja pelaaja totta kai. Mä oon ollut onnekas, mä oon saanut pelaakin Jarin kanssa joskus. Silloin oli vielä silloin tullut se öökaa, se pullokorkki ja silti se tuntui löytävän mut, mutta eihän mä tehnyt mistään maaleja. Se säälittää, mut on iloinen, että on päässyt pelaa hänen kanssaan. Sori, hei, tää menee meidän tuottajapiikkiin. Mitä? Meillä on sellainen tapa, että yleensä sitten kun maalivahti tulee myöhässä, niin olkaa hyvä 10 punnia. Kiitti, Vanja. Hyvä, kiitoksia. Tervetuloa. Kiitos. Tää on kaikki katon niinku Joo, ei, ihan oikein, ihan oikein. Tämä on vaikeampi. Tämä on muuten siisti treeni. Oi, oi. Se on paha. Yes. Way to say, I need you every day. And now I'm gonna change my ways. And it's a part of you. I never wanna lose. I'll do anything you want me to. Like any other day, I know I'll find a way. And if ever I'm alone, you'll say, I'll be thinking about you, you, you. I'll be thinking about you, you, you. I'll be thinking about you, you, you. I'll be thinking about you, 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 you. I'll be thinking about you. Ei saatana!
Hei, kiitos, loistava treeni. Kiitos täällä me. Thanks guys. Thanks guys, great job. Kiitos. Hei, kiitos täällä me. Thanks. Loistava hei, kiitos. Katoitko noita treenejä? Onko kukaan debutantti ollut samanlainen? Monta sä päästä? 2 tennispalloa. Niin, vikas. No, käsi ihan hyvin. Vasjutin päästä muuten 3. Veikkaus liikaa paras päästi 3. No joo, mulla on ehkä semmonen 40 senttiä puuttuu tosta varresta, mutta ei. Ihan, oli siis loistava treeni. Okay. Hei, ihan mahtava olosuhteet, että suomalaiset jalkapallojuhlaa, tällainen keli ja tämmönen meininki. Joo, kyllähän meillä on tota, onneksi meillä on olosuhteet kunnossa täällä. Että tota, talvella pystyy harjoittelemaan Mukkulan kuplahallissa ja täällä sitten kisavuiston tekonurmalle, jotka on laitettu Veikkauksen voittovaroilla kuntoon, niin ei voi kyllä valittaa. Ei, todellakin. Toivottavasti tähän tulee sellaista hyvä stadikka. Niin, tota. Joo, se on sitten parin vuoden päästä, kun tuut seuraavan kerran, niin meillä on hieno pääkatsomo ja molemmat päätykatsomot kunnossa. Ja ehkä näin. Siinä vaiheessa klubin jätkä ei enää oteta. Katsotaan. Hei, kiitoksia tosi paljon, että tulitte vastaan. Ihan mahtavaa. Kiitos. En ole 20 vuoteen istunut keväällä tai kesällä ylipäätään terassilla. Nyt pääsin vihollisena tänne tota Lahden kannattajien kotipesää. Pasi. Joo, moi moi. Kiitos, että miltä tuntuu. Onko paha? Pitäisikö mun lähteä juokseen kohta vai mikä tässä on? Ei välttämättä. Hoidetaan tämän haastattelun, niin se juostaa sen jälkeen. Joo. Sulla on kannattajapaita. Tää on teidän tukikohta, eiks niin? Joo, tää on ollut melkein sen 20 vuoden ajan, mitä FC Lahden kannattajat voi katsoa ollensa olemassa. Että tästä on ollut lyhyt matka sitten aina stadikalle. Olin tuossa vasjuutti, niin otti mut tänne vastaan ja heitti mulle vähän haasteita tuossa. Mikä tämä on tämä kuvio? Tiedätkö sä mitään siitä? Miten noit tulee tuolta, sanotaan tuosta naapurimaan huippuseurasta? Mikä siinä on se kuvio? No joo, FC Lahti on loppujen lopuksi suhteellisen pieni seura ja meidän taloudelliset resurssit on rajalliset ja sitä kautta on mun käsityksen mukaan tää Zenit yhteistyö tullut. Olisiko se nyt 3. kautta yhtäjaksoisesti menossa ja me ollaan sieltä saatu lainasopimuksilla ihan kohtalaisen hyviä pelimiehiä tähän Veikkausliigaan. Homma on toisessa toiminut todella hyvin ja etenkin Alex on ollut todella kova maali. Hän ainakin itse puhui mulle tossa silleen, että mä kysyin, että mitä sä tykkäät Lahdesta ja miten tää seura ja muuta, niin hän sanoi, että hänellä on itse semmonen olo, että tykkää paikasta ja tuntuu, että kannattajat on ottanut heti omakseen. Näin. Joo, kyllä. Meillä tietysti tää koko meidän kuvio on sen verran pientä, että kyllä kannattajat on sen verran lähellä pelaajia ja seuraa, että kyllä pelaajatkin sen helposti huomaa, jos heidät otetaan lämpimästi vastaan, niin kuin Aleksin kohdalla on käynyt. Tietysti hän on poikkeuksellisen hyvä maalivahti. Hän on saanut varmaan kiitosta sitä kauttakin enemmän kuin joku toinen. Just niin. Mä oon ite totta kai voimakkaasti HIK-taustainen jätkä. Ja mä ymmärrän sen niin kuin jollain tasolla sen vastakkainasettelun, mitä näiden kahden seuran välillä on. Joo, kyllä se HIK-kohtaaminen aina meille lahtelaisille on ollut tosi, tosi iso juttu ja herättää isoja tunteita moneen suuntaan. Siitä on oiva aasinsilta ylipäätään pelaajia. Et on tullut välillä klubista tänne päin ja joskus toiseenkin suuntaan, että Lahdesta on menty HJK:hon, niin miten se kannattaa näkökulmasta? Siinä esimerkiksi joku pelaaja haluaa päästä Suomen sisälle eteenpäin, vai mitä sä näet? Täytyy sanoa, että pääasiassa ollaan aika pahana nähty, jos meiltä nuori lupaava jätkä lähtee sinne Helsingin suuntaan ja vetää sen sinivalkoraataisen paidan päälle. Että siinä mielessä myötäillä tämmöisiä suurempia futiskulttuureita kyllä. Että kyllä se on aina koville ottanut nähdä meidän lahjakkaampia jätkiä klubin painossa. Mä oon ollut onnekas, mä oon saanut pelata Jari Litmasen kanssa samassa joukkueessa. Hän pelasi ennen sitä FC Lahdessa. Lahti tippui divariin, hän tuli HJK:hon. Kuningas vai Juudas? Minulle hän on kuningas. Tulee aina olemaan. Toivon, että myös muille lahtelaiskannattajille asia on. Lahti ei ollutkaan niin paha mesta kuin ensin ehkä jännitin.
Voi jopa sanoa, että lämpesin. Toivottavasti kaupungissa saadaan jalkapallo-olosuhteet vielä parempaan kuntoon. Mutta nyt mun on aika lähteä kotiin.